Se on tosi paljon, ja jos me mietitään, että minkälaisessa valoympäristössä me ollaan, mitä valoa sisätiloissa on, LED-valoa, mitä valoa LED-valo on. LED-valo on pääosin sinivaloa. Koko ajan viestii meidän aivoille meidän valoympäristöstä. Sori, mutta ei kiinnosta niin kuin paskan vertaa. Sinivalosta voi puhua, voidaan käydä keskustelua sinivalosta tosiaan, mutta niin kuin se ei ole ihan se mun ykkösjuttu, mistä mä jaksan katsoa selitystä puoli tuntia putkeen. Katsotaas tämä, hei katsokaas tänne. Sukupuolten välinen tasa-arvo toteutuu Suomessa, lainausmerkeissä. Istu alas 10 naisen kanssa ja anna heidän jokaisen kertoa, mitä miehet on tehnyt heille. Aika niin kuin clear cut, aika selkeä. Mä katon tätä, mulle ei tuu syyllinen olo. Mulle ei tuu tässä syyllinen olo. Koska, miksi tulis? Tällainen vastakkainasettelu ei rakenna mitään. Jos sua on kohdeltu väärin, niin älä syytä jokaista miestä siitä. Kusipäätä mahtuu tää maailmaan niin miehiä kuin naisia. Mies kautta naisviha on niin vaja-älyistä toimintaa, mitä pitää mollata ja vastustaa aina, kun näkee tai kuulee. Se, että miksi tällä hetkellä tuntuu olevan paljon huonosti käyttäytyviä miehiä, johtuu tämän hetken epämaskuliinisista mieslapsista, joita on enenevissä määrin yhteiskunnassamme. Kukaan ei syyttänyt kaikkia miehiä, Jerry. Kukaan ei syyttänyt kaikkia miehiä. Kukaan ei tehnyt mitään vastakkainasettelua. Ei kun anteeksi, itse asiassa Jerry, sä aiheutit tämän vastakkainasettelun. Sä oot se, joka teki tästä nyt miehet versus naiset jutun. Tämä nainen, joka teki tämän TikTokin, ei syyttänyt kaikkia miehiä yhtään mistään. Hän vaan totesi sellaisen faktan, että naisilla on paljon traumoja miehistä. Ja se on itsestään selvää, että se puhuu silloin niistä miehistä, jotka on aiheuttanut näitä traumoja, eikä niistä, jotka ei ole niitä traumoja niille aiheuttanut. Tämä on mulle miehenä itsestään selvää. Että kun joku puhuu jostain muusta, jostain jonkun muun tyylisestä, tyyppisestä miehestä kuin minusta, niin mä en loukkaannu. Mä en loukkaannu myöskään muiden miesten puolesta. Mä ymmärrän, että kun mies näkee ton, niin se miettii, kuulunko minä tähän porukkaan vai en. Ja jos se ei kuulu siihen, niin se ei loukkaannu. Jos se kuuluu siihen, se saattaa loukkaantua. Jerry veti tästä heti tällaisen, että mies versus naisviha. Jerry, sä aiheutat jälleen kerran tässä itse vastakkainasettelun mies ja naisvihan välille. Tuossa puhuttiin siitä, että miten naisia kohdellaan, ja sä alat puhua siitä, että miehiäkin kohdellaan huonosti. Kukaan ei ole kieltänyt sitä. Kukaan ei ole kieltänyt, etteikö miehiä kohdata huonosti. Ton videon pointti ei kuitenkaan ollut se, että miten miehiä kohdellaan. Se oli nainen, joka kertoi, että naisia kohdellaan huonosti ja naisilla on paljon traumoja miehiin liittyen. Minkä takia sä aiheutat Jerry tällaista vastakkainasettelua? No sitten vielä. Se, että miksi tällä hetkellä tuntuu olevan paljon huonosti käyttäytyviä miehiä, johtuu tämän hetken epämaskuliinisista mieslapsista, joita on enenevissä määrin yhteiskunnassamme. Jerry, tämä on statementti, joka täytyy vahvistaa jollain. Mikä on sun vahvistus tälle? Ai niin, sellaista ei ole. Sä sanot, että tällä hetkellä miehet voi huonommin kuin ennen, mutta sitten samaan aikaan miehet tekee tänä päivänä puolet vähemmän itsemurhia kuin mitä ne teki 30 vuotta sitten. Samaan aikaan kuin tämmöinen feminiinisyys miesten keskuudessa on lisääntynyt. Epämaskuliinisuus myös yhtä lailla. Ja ei, tämä on statementti, jolla ei ole mitään todellista perää, mitään todellista pohjaa. Sen takia se on pelkkä statementti. Miehet voi huonosti sen takia, koska miehillä on vaikeampi luoda sosiaalisia suhteita. Se on miehille haastavampaa, koska meillä on tietyt sosiaaliset odotukset miehillä, ja yksi niistä on pärjätä yksin, eikä tarvitse pyytää apua, koska täytyy pystyä pärjäämään yksin tai muuten ei oikein mies. Miesten kanssa, miehet ei toistensa kanssa lähde käymään syviä keskusteluja, koska se on epätyypillistä miesten välistä käyttäytymistä, ja näin ollen miehet ei ikinä opi myöskään käyttäytymään sosiaalisesti enemmän avoimesti, mikä johdattaa siihen, että suhteesta tulisi syvempiä ja parempia.
kestävämpiä, sellaisia muun muassa, mitä pystytään pitämään naisen kanssa, esimerkiksi vaikka oman kumppanin kanssa, ja sitten muiden naisten, totta kai ei se tarvitse olla oma kumppani, se voi olla kaveri, ystävä, läheinen, sisarus, äiti, whatever. Pystyttäisiin käymään syvempiä keskusteluja, ja näitä suhteita on vaikea luoda toisten miesten kanssa, koska miehet saa yhden tyypin sosiaalista kasvatusta jatkuvasti yhteiskunnasta, joka edelleen ihannoi nimenomaan kahti jakoa miesten ja naisten välisen käyttäytymisen välillä. Eli ei, miehet ei voi huonosti sen takia, että ne ei ole tarpeeksi maskuliinisia. Miehet voi huonosti sen takia, koska miehet ajattelee, että niiden täytyy olla maskuliinisia. Se on paljon suurempi syy sille, miksi miehet voi huonosti, ja samasta syystä miehet tekee itsemurhia edelleen enemmän kuin naiset. Ei yhtä paljon kuin 30 vuotta sitten, mutta silti enemmän. Miehet jää yksin. Miehet jää yksin sen takia, koska miehillä on vaikeuksia sanoa, että mä en oikein pärjää. Jo, semmoinen hätä, mitä naisilla harvemmin on. Nainen kun voi huonosti, niin nainen pystyy sanomaan kaverille, että mä en pärjää. Mulla menee huonosti, mulla on paha olla. Miehillä ei ole tällaista vapautta sen takia, koska ihannoidaan maskuliinisuutta. Oh boy. Ja tosiaan, Jerry, sä oot ainoa, joka tässä alkoi harrastaa vastakkainasettelua. Sinä aloit harrastaa sitä. Tämä Emma täällä ei sitä tehnyt. Katsotaan, mitä Emman sisältö on ylipäätään. Olen ikuisesti katkeraat, koska on 04 joudun maksaa lukiokirjat, enkä edes voinut myydä niitä, mutta kaiken lisäksi 05 sai kirjoitustaidon teemaksi onnellisuuden eikä jotain kusista tulevaisuutta. Okei, tää on just tää. Jos sä kaatuilet tai horjut, kuljet muiden keskellä. Tää kohta biisi, okei, biisianalyysi. Hyvää naistenpäivää. Hyvää naistenpäivää niille kaikille, jotka ei kemuta joka viikonloppu ja arvostaa itteensä. Eli hyvää naistenpäivää niille naisille, jotka käyttäytyy hyvin. Niille naisille, jotka käyttäytyy niin kuin minä, machomies, tahdon. Näköjään nainen ei vieläkään saa tehdä elämällään, mitä itse haluaa. Ja näköjään miehet kokee edelleen voivansa määritellä, milloin nainen arvostaa itseensä. Hyvää myöhäistä naistenpäivää jokaiselle, joka kokee itsensä naiseksi. Based. Tämä oli vaan asiallinen. Kurdi Flako. Kuka sä oot, my guy? Okay. Läskit fanit be like, yo bro, on sun isoin fani, niin kuin yo bro, huomaan kyllä. Jengi pistää snappi MS, on offline tänään, niin kuin bro, ketään ei kiinnosta. Shoutout kaikille ylipainoisille, teidän takia maapallo ei pääse seikkailemaan avaruudessa. Hyvää naistenpäivä niille naisille, jotka ei kemuta ja joka viikonloppu arvostaa itseänsä. Okei. Okei, pitääkö mun nyt alkaa tulkita näitä hymiöviivoja? Muskeli, rusetti, sydän, aurinko, silmälasit vai opettaja? Rukoilu, mekko, girl over, bikini, puhelin, särkynyt sydän, onks noi kauppakasseja, mitä hajuu, sänky ja bailaus. Okei, eli sä oot vaan epäitsevarma pikkumies ja sen takia sulla on semmonen fiilis, että kun nainen bilettää tai kun nainen näyttää, että hei, by the way, tiesittekö te jäbät maailmassa? Ja kun mä sanon jäbät, mä tarkoitan kaikki ihmisiä, se on vaan kielikuva. Tiesittekö te jäbät tässä maailmassa, että mulla on tissit, niin sä loukkaannut siitä. Sä oot silleen, oh no, se kertoo, että sillä on tissit, vittu mikä horo. Okei. Ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Elämä on. Oliko sille Jerryllä jotain muuta vielä? Jerry Lifts, jotain muuta uutta, mitä minun täytyy nähdä. Nukkuuko Emiliakin silloin, kun Osku nukkuu? Ei mitään hajua. En tiedä.
Ja miksi pitää pilkata ylipainoisiakin noin paljon se video? Niin no, koska miksei? Se on niin kivaa. Mikromuovia suonissa. Oh god, onko tää Jerryltä? Oh god. Onko sulla tapana voltaa ruokaa tai käyttää tämmösiä takeaway kahvikuppeja? Jos on, niin mulla on sulle vähän huonoja uutisia. Potilailta, jolta oli poistettu kaulavaltimosta plakkia, oli löytynyt muovia sieltä plakista. Ja tämän jälkeen tutkijat olivat päättäneet seurata lähes 3 vuoden ajan näitä potilaita. Ja osoittautui, että näillä, joilla oli plakissa muovia, oli 4,5-kertainen riski saada jonkinlainen sydäntapahtuma. Nykyään kun meillä on muovia vähän joka paikassa, leikkuulaudoissa, säilytysrasioissa, lähes kaikkialla, mitä me käytetään nykyään, niin herää vaan kysymys, että kuinka moneen muuhun sairauteen voisi yhdistyä muovi. Tässä kohtaa Mä haluaisin nähdä tämän tutkimuksen, niin kuin ihan oikeasti mä haluaisin nähdä tämän tutkimuksen. Chatti ei päivity näytöllä, asia selvä. Hoidetaan homma. Noin. Mä haluaisin, niin kuin, aina kun Jerry viittaa tutkimukseen, mä toivoisin, että se kertoisi mikä tutkimus, koska monesti on käynyt vähän niin, että Jerryn tutkimuslähteet on aina vähän kyseenalaisia. Ei siinä, että mä olisin lähtökohtaisesti eri mieltä. Mikromuovi on ongelma, mutta niin kuin mä haluaisin nähdä tutkimuksen, joka sanoisi, että mikromuovi on suurempi ongelma kuin lihan suuri kuluttaminen esimerkiksi. Tarvitaan lisää tutkimista, mutta sillä välin mä kannustan kaikkia vähentämään muovin käyttöä omassa elämässään. Vaihda muoviset leikkuulaudat pois puisiin, osta oma takeaway-kuppi, joka ei ole vuorattu muovilla, osta lasiset säilytysrasiat, poista muovi kaikkialta, mistä pystyt. Paitsi tisseistäs, jos tykkäät niistä. Onko täällä jotain muuta? Millä mittaan? Niin sitten on tullut vaan oikeasti hippi. Rumaa. Taas se valittaa siitä, että myydään jotain vitun pizzajuttuja. Miltä teillä näyttää? Tässä on hiukan mun unidata. Syvää unta. 33. Ei kiinnosta. Skippaa nämä pro-tason lounas. Jerry reagoi. Lääkäri ajatteli, että olisi anteeksi pyyntö. Eli ei mitään uutta. Kerro katsoa, mitä järjestyksen valvojalle kuuluu.